Loistavaa päivää taas kaikille katsojille. Se on Jere täällä. Ja tällä kertaa, kyllä, tällä kertaa tehdään unboxaus-video. Ja nyt on luossa tämmönen kuin Sony MDR ZX110 stereo headphones, eli stereo kuulokkeet ja powerful high quality sound ja siis tämmönen. Tän näköinen se on. Ja nyt voidaan sitten avata ohjeet, mutta niitä ei tarvii. Ja silleen näin. Jos mistä se nyt aukeaa tuolla. Saatiin. Ei se nyt kuitenkaan niin vaikea ole. Sitten vaan, mitäs tän saa? Näin. Toinen puoli. Noin. Onpas toisen päin. Onpas maata vähän. Noin. Joo, nyt on hyvät kuulokkeet, siinä näkyy tolleen. Ja sori, jos tää oli vähän liian lyhyt video, mutta välillä on vähän tämmöstä, että on lyhyitä videoita. Mut jossain vaiheessa mä aion tehdä paljon pidempiä videoita ja silleen. Mutta kuitenkin, tykkää jos pidit, laita kommentti alas ja tilaa kanava. Paina kellonappia, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Se on mun puolesta. Morjens!